Heippa täältä punaisen mysteeriliemen ääreltä. Mä menen suoraan asiaan. Mä ajattelin käydä läpi mun CD-kokoelmaa, mikä mun tämänhetkisestä levyhyllystä löytyy. Oikeastaan joo, turha varmaan pohjustaa sen enempää. Mä ajattelin vaan vähän fiilistellä tässä silleen julkisesti. Kuuntelen täällä samalla taustalla musaa, mutta se on mun asiani. Okei. Me mennään aakkosjärjestyksessä, koska näin olen päättänyt hyllyn järjestää ja sitten ne levyt tuolta tuli. Aloitetaan Pakan ensimmäisestä eli 666 Hellraiser kokoelma CD. Tää on tullut hankittua CD-onista. Varmaankin puhutaan vuodesta 2007 tai 2008. Mun ensimmäiset muistot koko artistista on valheelliset. Ala-asteella, kun meillä oli rättikässää, niin sinne sai tuoda levyjä. Ja mun friendillä oli sit niinku ite poltettuna CD-tä. Ja siellä oli kappale Sixth Gate, joka oli virheellisesti merkattu 666 biisiksi, kuten kaikki tiedämme, se on D-Devilsin biisi, mutta siitä huolimatta tosi hyvä, mutta siellä oli myös Amok, joka on itse asiassa tämän koko kokoelman aloitusraita. Ja se oli jo tarpeeksi hyvä syy hankkia koko levy. Periaatteessahan tämä nyt on niin kuin vaan kai käytännössä radiomiksauksia eri 666 biiseistä. No siis en lähde nyt sen enempää niin purkaan, ehkä soundeja ja muita, no katsotaan miten käy, mutta sieltä voi lähteä kokeilemaan kuule mielenkiinnosta vaikka 666 Amok. Ja sitten mennään hyvin samaa eraa, mutta mun elämässäni vielä aikaisempaa eraa, eli Bomfunk MC:sin In Stereo. Tää on hyvinkin vaan enää tässä kohtaa nostalgiasyistä mun levyhyllyssä. Tää on mun ensimmäinen omistamani CD, jaetulla sijalla kylläkin. Itse asiassa mietin, että onko täällä. On tulossa vielä tuolla enemmän siellä loppupäässä. Mitä nyt voi heittää In Stereosta? Siis tietysti se tunnetuin freestylerhan täällä on se syy varmasti, minkä takia itsekään koko levyä on itse ikinä himoinut. On tainnut olla 9-vuotias, kun olen tän saanut, joka ihan niinku checks out, koska täällä sanotaan, no copyright tai julkaisuvuodeksi 2000. Tää on special edition. Tässä on jonkun verran remiksejä perusalbumin päälle. Josta itse asiassa Utah Saintsin Alternative Acid Riff Uprockin Beatsin tämmönen remiksi on mun mielestä tämän levyn kyllä se nyt paras anti. Mutta joo, siis tietysti niin kuin Suomi-kontekstissa klassikko, mutta en voi sanoa, että pyörii nykyään hirveästi levylautasella, sikäli kuin mikään pyörii levylautasella enää, mutta ei ole kovassa kuuntelussa. Mennään hyvin erilaiseen päähän. Current 93 tai Current 93, Black Ships Ate the Sky. Tullut hankittua jossain tuolla 2010, jossain siinä kohtaa. Siellä itse asiassa seuraavanahan sieltä nyt lähtee, niin mä voin sen verran niin pistää spoileria, että seuraavana on tulossa Nivaska Death in June -albumeita. Eli tuossa niin kuin edellisvuosikymmenen alussa voi sanoa, että mulla oli aika semmonen neofolk-buumi. Ja no siis silloin mä en niin paljon edes, enkä ole vielä edelleenkään kauhean tuttu laajemmin Current 93 tuotannon kanssa, mutta se tietysti tuli siinä Death in June vanavedessä, koska David Tibet ja
tämmöiset tyypit. Itse asiassa täällähän on muitakin tietysti niinku sittemmin tutumpia nimiä. Cozy Fanny Tutti, Shirley Collins. Sanoisinko, että mä ostin tämän vähän, mä en ollut ihan ehkä valmis vielä silloin tälle levylle. Tää on sittemmin ollut kyllä useita kertoja kuuntelussa ja pidän tosi paljon tästä. Joo, ja siis on kyllä niinku, on paljon antia, 21 kappaletta ja siis tosiaan mikä määrä hienoja vierailevia artisteja niin kuin Shirley Collinsista, Mark Almondiin. Makea juttu. Tosi muutenkin niin kuin kiva. Tässä nyt niin kuin, kun noita tommosia jewel caseja kattelee, niin siis ne on aika tylsiä. Hieno, oikein paksu, hyvä tämmönen matta vihko messissä ja hienoa juttua. Joo, tähän mennessä paras levy, mitä on tullut pinosta. Heitetään täällä nyt kamppeet piiloon. Sitten mä voisin nostaa oikeastaan nämä nyt kaikki vaikka melkein tähän samaan tämmöisenä vihkona. Voidaan kuitenkin lähestyä tätä sille kronologisesti. Brown Book 2. Sen verran on myönnettävä, että mä en enää ihan kaikessa tässä Death in June -julkaisuloressa ole mukana, mutta siis tämä on niinku uudelleen soitettu versio, vai onko osa tästä uudelleen soitettua ja osa remasteroitua? No kuinka vaan nyt onkaan, niin täällä tämä on, koska sen takia ehkä on epäselvää, että mä oon varmaan tätä kyseistä fyysistä kopioa kuunnellut 10 vuotta taaksepäin, vielä kun en ole itse ajanut, mutta on ollut autolla kuljetettava ja meillä oli CD-soitin, siellä tuli kuunneltua tietenkin sitten CD-tä ja sen koomin on tullut sitten kuunneltua kyllä digitaalisena, mutta sitä kautta sitten oikeastaan nimenomaan Brown Book, näin niin kuin orkkis tekelettä, että täällä on biisejä, mitä ei tyyliin ole orkiksella ja täällä on niin kuin eri versioita. No anyway, tarpeeksi sanottu siitä, miten vähän enää tiedän asiasta. Mutta sitten mun niin kuin ihan se ensimmäinen kosketus Death in June, niin kuin, siis artistiin, bändiin, yhtyeeseen ylipäätään ja ylipäänsä neofolkkiin. Tää on tullut Tampereen Swampissa tuolla, no siis siellä oli pieni, en ole käynyt hetkeen, en tiedä enää miten on asiat, mutta siellä oli semmoinen pieni oma osastonsa niin kuin gootille, industrialille, tämmöiselle niin kuin post-industrial, mihin nyt sitten joku junakin menee, semmoisen post-industrial, post-punk läjään, mutta mä en tiedä yhtään mistä on kyse ja tää levyn kansi herätti mun mielenkiintoni todella voimakkaasti ja päädyin sitten YouTubesta juuri nimikkokappaletta kuunteleen ja sitten toki sitä kautta muiden levyjen juttuja, mutta tää oli ainut juttu, mitä mä pystyin saamaan fyysisesti käsiini siinä ajassa. Eli siis marssin tämän ostamaan hyvinkin pian sitten ensikuunteluiden jälkeen ja tätä tuli kuunneltua silloin ja monia vuosia siitä eteenpäin erittäin aktiivisesti. Ja tosiaan niin kuin, minkä takia mulla on omistuksessa edes sit mitään niin kuin vaikka Current 93 ja muuta, niin on hyvin paljon sen ansiota, että tämä kummallinen levyn kansi on lähestynyt mua levykaupan hyllyllä. Sitten siitä melkein varmaan joku seuraava julkaisu, Black Angel Live. Tuskin näkyy nyt ihan hirveän hyvin kameraa, mutta siellä on itse asiassa Douglasin nimmarikin täällä, mutta se taitaa olla kaikissa kopioissa. Tosi suositeltava, jos niinku haluaa oikeasti vaan silleen just tutustua
Mulla on jossain tuolla varastossa lisää Junea, mikä on jäänyt sitten vähemmälle kuuntelulle ja näin, mutta toki suosittelisin ehkä sitä Discriminatea semmoiseksi niinku todella kaiken kattavaksi studiokokoelmaksi, jos haluaa vaan silleen, niin kuin, tai ei vaan siis jos haluaa juuri sellaisen täyden best of, aivan niin kuin kaiken hyvän, sanotaan mihinköhän se loppuu. Se on varmaan se niin kuin, ihan ensimmäisestä sinne Ysärin puoliväliin johonkin Hollille. Olisiko ehkä siinä, olisiko siellä Symbolsilta ja Rose Cloudsilta ehkä jotain. En muista taas sitäkään niin hyvä, mutta tupla-albumi hyvä. Mutta tässä on sitten tätä niin kuin tämän 00-eran ja siitä eteenpäin tätä niin kuin hyvinkin minimalistista kahden ukon live-soundia, eli Douglas kitarassa ja John Murphy rummuissa. Hyvin niin kuin pelkistettyjä versioita kappaleista, niin kuin vaikka Kameradschaft, joka orkiksena on aika paljon niin kuin, industrialimpi, neoklassisempi kai, jotain semmoista, mutta tosi hyvä kyllä, hyvä kattaus biisejä. Ja sitten viimeinen setti tästä artistista, eli Peaceful Snow. Mulla on itse asiassa, mä mietin, että missähän kaikkialla tästä mulla menee juttuja, mutta mullahan on täällä jemmattuna täällä on paljonkin. Eli hetkonen nyt, täällä on nyt niin paljon kamaa sisällä, mikä ei tavallaan edes kuulu tähän yksin kansiin. No tää on kuitenkin se orkkis, minkä mä oon itse ostanut, eli ihan se niinku perusversio, jonka mukana tulee ihan tää itse albumi, Peaceful Snowta varten kirjoitetut biisit ja sitten Miro Schneiderin niin kuin instrumentaali, niin kuin sitä mä en itse asiassa nyt muista, onko niin, että nämä on instrumentaaleja nämä coverit? Anyway, muistelisin näin. Mä mietin, mulla on täällä nyt niinku extraa, koska mä oon myös hankkinut tästä joskus rajoitetumman, limited-julkaisun Launchcore 2 Peaceful Snow Instrumentals, eli tässä on siis niinku albumibiisit, mutta täysin instrumentaaleina. Mulla ei ole täällä kylläkään kaikkia näitä kansilärpäkkeitä, mitä tähän kuuluu, eli siis tässä tuli vielä pieni insertti, missä oli Douglasin ja Miron nimmarit. Siis se minkä takia mulla ei tästä nyt näitä niinku kahta pakettia, on se, että mun ystäväni koira on raadellut tietenkin sen niinku limited edition paketin. Se on pitkä tarina, johon en jaksa lähteä, mutta no, ei sillä enää tänä päivänä ihan kauheasti ole väliä, mutta jossain täällä mun asunnossani pyörii vielä lisää Douglas Pierce nimikirjoituksia. Ja itse asiassa mulla on tästä myös vielä valkoinen vinyylijulkaisu. Ja mulla oli tästä myös kuvavinyylijulkaisu, mutta sen mä olen myynyt pois jo hyvä tovi sitten. Ja joo, lisää Junea olisi kyllä tuolla mun häkkivarastossa mun suuressa CD-kassissa, joka joskus kulkeutuu jonnekin muualle kuin mun omistukseen, mutta mä en ala sitä tonkiin nytten. Mutta ainakin Kapo sieltä löytyy, ja just tää mainittu Discriminate-kokoelma. Joo, anyway. Sitten mennään seuraavaan. Tätäkin on tuolla jossain lisää. Dimmu Borgir, Enthroned Darkness Triumphant. Mun semmosia yläasteen ykköslevyjä edelleen sanoisin, että mun lemppari Dimmu, sikäli kun nyt siis en aivan kaikkea heiltäkään toki ole kuullut, mutta itse tutustuin bändiin siinä In Sorte Diaboli Stormblast 2 erassa, joka oli sitten aika paljon semmoista
isomman budjetin kyllä sitä sinfoniakamaa, joka toki niin kyllä ihan kolisi silloin, mutta jatko vähemmän ehkä kolisemista kun taas sitten tästä nyt edelleen siis sillä lailla pidän, enpä tätä nyt kuuntele mitenkään asiakseni, mutta no silloin tällöin niin kuin biisi tai joku tulee sieltä tsekattua. Pieni juttu. Sitäpä vaan, että toivottavasti toi vehje vielä rullaa, muuten tässä vaan tulee puhuttua seinille, mutta se ei tavallaan nyt olisi mikään ihan tavaton tilanne. Sitten mulla on tämmönen kanssa tosi mainio boksi, I Hate God. Täältä löytyy siis no vissiin niin kuin kaikki albumit ennen sitten tätä tuoreinta, mikä ei sekään nyt enää ole kovin tuore, mutta siis In the Name of Suffering, Take As Needed for Pain, Dopesick, Confederacy of Ruined Lives. Mä en ole varmaankaan näistä jokaista kuunnellut, mutta on tullut joskus, mä väittäisin, että X:stä aikanaan tilattuna, koska tää on ollut jotenkin hemmetin hyvä, tosi hyvä sludgediini. Et varmaan jollain parilla kympillä saanut siis 4 albumia. Vieläkin vähän semmoinen, että en voi sanoa, että mä tunnen I Hate Godin tuotantoa kovin hyvin, mutta kans vähän semmoinen, että no se on nyt tuolla hyllyssä, koska miksi mulla ei olisi sitä siellä. Sitten tämmönen Gerling, Children of Telepathic Experiences, eli tää on tämmönen australialainen, no, en mä tiedä mitä heittäisi, elektropoppi-yhtye. Tää on, nyt pitääkin itse asiassa miettiä, mulla ei enää muisti toimi niin hyvin, mutta tuossa Tampereen rautatieaseman vieressä oli aikanaan semmonen levykauppa Kunno. Ei se ollut Jukebossi, se on jossain tyyli Joensuussa tai jossain, mutta siinä oli semmonen, se oli mun mielestä ihan siinä niinku Rautatien kadulla. Voi olla, että muistan vähän väärin, mutta siinä oli kuitenkin. Muistan, että tää on jostakin ihan poistomyynnistä, siis tää on promokappale Not for Sale. Mä oon tähän vaihtanut nämä jewel caseit itse myöhemmin, että tää oli vaan jossain muovi semmosessa pehmosleevessä. Mutta siis olen ostanut tämän jollain 50 sentillä vuonna 2009 ja ollut silleen, että hei, olipa hyvä tuuri, että tämähän oli oikeasti aika hyvää. Edelleen taas sitä semmoista, että ei tule kyllä kuunneltua. Ei edes varmaan vuosittain tässä kohtaa, mutta semmoinen todella nostalginen pikkujuttu, mitä haluan säilöä ja vaalia näitä muistoja tästä asiasta. Kivaa musaa. Sitten Grind Madness at the BBC. On tän joskus erikseen just tilannut Swampiin. Varmaan jotain 2015-2016 mä veikkaisin. Tosi isosti silloin on hankkinut vaan sen takia, että täällä on Godflesh. Siis tää on niin kuin kokoelma Earachein, The Earache Peel Sessions, no siinä se asia tulee ilmi, että siis Earache-levylafkan bändien John Peel studiolivejä. Ja siis tosiaan olen tämän niin kuin Godflesh-sessioiden takia hankkinut, eli 4 kappaletta täällä. 3 CD-kokoelmassa, joka boostaa täällä 118 biisiä, mutta tosiaan siis huomioiden, että Napalm Death vie niistä jo 34 kappaletta. No siis, tää on niinku grindiä hyvin pitkälti. No, täällä on muutamia, ehkä Bolt Thrower ja nyt Godflesh ei nyt ihan mene sinne, mutta sanotaan Napalm Death, Extreme Noise Terror, Karkassi, tai siis tämähän nyt on niinku ihan sitä alkupään karkassia, et ei vielä niin semmoista death. Mutta siis on ollut kyllä todella
worthwhile kokoelma. Hienoa, että on niinku samoissa kansissa näin hyvä kattaus just niinku näitä bändejä ja niin, siis hyviä vetoja. Etenkin kyllä justiin siis nuo Godblessit on kyllä tosi hyviä. Esimerkiksi Tiny Tears täältä on mun mielestä se superioriversio, kun taas, no ei sanota albumi, mutta EP-versio siis Tiny Tearsista on myös hyvä, mutta tässä on niinku vielä jotenkin enemmän semmoista voimaa. Ja myös Pulp on tämä versio. En mä välttämättä sano, että superior, mutta Kevin Martinin hurja saksofoni rääkkäys on todella sydämen asialla. Sitten päästään oikeastaan siihen niin kuin isompaan pakettiin tätä, eli Godflesh Street Cleaner esikoisalbumiinsa siis. Edelleen varmaan pidän tätä omana suosikkinani koko bändin loistavasta tuotannosta. Toinen, mikä kilpailee on, niin kuin tämän kanssa, on sitten niin kuin Hymns. Silloin joskus viimeinen levy, mutta tosiaan nykyhetkessä ei enää lähellekään viimeinen. Että onko sieltä nyt 2 itse asiassa pitkäsoittoa tullut sen jälkeen, mutta ja eppejä. Ja niin, no siis eppejä ja albumeita on tullut sit pidemmän tauon jälkeen, mutta niin itse asiassa pakko myöntää kyllä, että mä oon tästä tämmösen niinku spessu-paketin joskus ostanut, mutta mä en ole varmaan tätä CD2 ihan loputtoman paljon kyllä kuunnellut. Täällä on, voi olla, että asia on niin, täällä on esimerkiksi jotain Geneven live-vetoja vuodelta 90, jotain treenivetoja. Et voi olla, että ehkä nämä ei nyt ihan, saatan ehkä keksiä nyt ihan päästä, että ehkä nämä ei ole ollut aivan sitä niinku vörteitä kuunneltavaa sen rinnalla, että tässä on niinku loistava albumi, jota voi kuunnella sen sijaan. Mutta ainakin muistan, että täällä oli hyvää tekstiä ja juttua täällä sisäkansissa, että täällä on hyvää liner notesia asiasta ja siis on yksi rakkaimpia levyjä, niin mitä olen kuullut ja etenkin mitä omistan. Ja sitten samalla artistilla jatketaan Love and Hate in Dub. Love and Hate oli ensimmäinen Godbless-albumi, minkä olen ostanut. Ja kyllä siinäkin on niin kuin juttuja, mistä mä tykkään. Mutta oikeastaan mä tykkään ehkä enemmänkin tästä Duppi EP:stä. Ja sen takia mä olen säilyttänyt sen. Mä oon joskus senkin Swampista ostanut, koska se oli silloin ainakin ainut Godflesh-tuote, mitä Swampissa oli silleen, ilman, että olisi tietty sitten tilannut paikalle. Mutta siellä oli 2 CD-boksi, missä oli Songs of Love and Hate ja sitten Love and Hate in Dub. Ja se on jäänyt nyt sitten elämään tohon toi Duppi-eppi. Hypätään sitten aika semmoiseen taas sitten seuraavaan maailmaan. Mulla on täällä nivaska Heroin and Your Veins artistia, herran albumeita, solo-artisti täältä ihan Tampereelta. En muista tavallaan kyllä ihan sitä alkusysäystä, minkä takia tää tuli joskus napattua myöskin Swampista, mutta muistan, että tää on kyllä, nämä itse molemmat, tää Dead People's Trails ja Nausea on molemmat second hand Swampia. Ja tää on sitten tullut silloin, kun tää ilmestyi, olisiko 2010 tai 2011. No, joku sen sieltä tietää, mutta niin, en ole ihan varma, mikä se kaiken kaikkiaan se origin oli silleen, että mä oon joskus tämän ukon musaan lähtenyt. Väitän, että se on mun yhden ystävän kautta tullut ja tiedänkin, että se on, mutta se, että ihan levyn ostin, niin en muista, onko se ennen vai jälkeen sen, kun oon ollut joskus kattoon Bohrenia ja Heroin and Your Veins oli lämpärinä, joka edelleen siis
siitä ehkä joskus toisten, jos ikinä enää kameralle puhun, mutta hienoin keikan lopetus on ollut Heroin and Your Vainsin lopetus. Tai siis eihän tarinassa oikeastaan enempää ole kuin siis hieno kitaran heitto ja joo, no jätämme tähän, mutta siis tosi makeata semmoista tunnelmoivaa. Oikeastaan, niin, no nämä on vähän tämmösiä, mä oon enemmän sitten näiden jälkeen syventynyt ekstrasti just vaikka niin kuin Twin Peaksiin. Ja toki hyvin voimakkaasti just Heroin and Your Veins ja Bohreni ammentaa siitä semmosesta lynchimäisestä, no ei se ehkä niinku, ei neo-noir ole se juttu, mutta semmosesta noir-henkisestä laahaavasta, voisi pistää vaikka näin, että Badalamentin Sycamore Trees kappale niin kuin kuuluu kyllä näiden artistien taustalla. Bohreniakin mulla on yksi CD jossain, mutta se on joko jo poissa tai sitten se on tuolla varastossa. Pieni musan vaihtohetki. Täällä on ollut hiljasta oikeastaan alusta asti. Sitten Gil Scott-Heron, Pieces of a Man. Taitaa olla ainut Scotti-Heroni, mitä ikinä olen omistanut. Ja ei ihan suottakaan, koska onhan tää nyt... No, jos jotain, niin ainakin niinku todella lähestyttävä levy siltä. Niinku tässä on niinku... Toki tää tunnetuin The Revolution Will Not Be Televised. Tää ei ole oikeastaan se niinku... Se on varmastikin se on ensimmäinen Gil Scott-Heroni-biisi, minkä olen koskaan kuullut, mutta siitä ennemmin mä oon ollut alun perin tuttu. Onkohan se sitten se niinku ekan albumin, en muista nyt millään sen nimeä sen albumin, mutta semmonen niinku enemmän beat-henkinen. Siitäkin levy on tullut joskus kuunneltua ihan niinku vaan tuolta niinku tietokonemaailman kautta, mutta no siis niin, tässä on Home is Where the Hatred Is on ehkä, no niin, itse asiassa Pieces of a Man on, en tiedä, se on semmoinen niinku aina kun on semmoinen tarpeeksi virvokkeita nauttinut yksin kotona olo, niin sitten voi heittää tämän levyn ja kokea silleen koko sateenkaaren tunteita, koska tässä on niin semmosia toiveikkaita kappaleita ja vihaisia kappaleita, surullisia kappaleita, tosi jotenkin kyllä laaja tunneskaala. Ihan siis sanoisin täällä niin kuin levyjä, joita rakastan, on Pieces of a Man. Sitten mennään tämmöiseen vielä vähän neofolkimpaan suuntaan. Tullaan enemmän tähän contemporary-artisteihin. En tiedä mitä jätkä puuhailee näinä päivinä, mutta King Dude, Love. Oikeastaan kaikki mitä on tämän jälkeen julkaissut, niin mikään ei ole niin kauhean paljon kolissu, mutta tää on. Ehkä sekin on vähän, no se on mitä on. Sanoisinko mä, että tääkään on niin neofolk, no ehkä. Tää on vaan niin iso kontrasti tohon Juneen ja kaikkeen niin kuin siihen meininkiin, koska tässä on niin voimakas semmonen amerikaana meininki, niin kuin tää on enemmän ja sit semmoista neo country, mutta sekin nyt ei varmaan mikään järkevä titteli antaa tälle. Hieno bättis. Sitten joku mimmi. Mutta joo, siis on tosiaan, tässä on nimmarit ja kaikki saatu ihan paikan päältä, kun kuningas jätkä on käynyt joskus tuolla Tampereen, onko enää edes olemassa Dogs Home pubia tuossa rautatieaseman vieressä. Siellä on mun friendin kanssa nähnyt livenä ja sitten nähnyt myös toisenkin otteeseen mikäs helvetti se on?
Dubrovnik. No anyway, mutta kuitenkin ihan siellä stadissa saakka. Mut joo, upea. No ei oikein kovassa kuuntelussa, mutta teki ihan todella suuren vaikutuksen aikanaan. Sanotaan semmosessa hengessä, että kun tutustuu esimerkiksi vaikka Hexvessel-bändin musaan, niin jotenkin siinä, eikä ne ole niinku hassu rinnastus, mutta molemmissa on jotenkin silleen, mä molemmat niinku linkitän semmoiseen Manson Family-tyyppiseen soundiin ja sen, niinku esteettiseen sen tyyppiseen hörhöilyestetiikkaan ja semmoiseen jotenkin jotain, en tiedä. Tästä voi ottaa sen, minkä irti saa. Sitten mennään taas aivan eri laitaan. Täällä on Kraftwerk, Tour de France. Mulla on kaikki muut albumit myös jossain laatikossa. Mutta no tää on vaikea silleen, että mikä on se oma suosikki Kraftwerkki. Mutta mä varmaan niin tässä mä sanoisin, että niin kun, tää on mun lempisaudi ainakin, mitä Kraftwerkilla on. Että niin tänä päivänä sitten hyvin paljon siinä rinnalla kulkisi myös ehkä niin ainakin puolet Computer Worldista. Ja sitten toisaalta Radioactivityllä on muutamia niin tosi siistejä juttuja. Mutta ehkä kuitenkin silleen kaikkein voimakkaimmin tässä on se juttu. Et kaikki albumit on hyviä omilla tavoillaan, mutta oikeastaan mikään ei ole mulle niin 100% ehkä kuitenkaan kova juttu kuin Tour de France, jolta taas sitten, niin kuin, jonka takia himoitsen tätä heidän 3D-katalogiaan, jossa on riisuttu ehkä semmoista niin kuin, vähemmän kiinnostavaa. No, kaikki on kiinnostavaa ja kaikki on arvokasta musaa, mutta mä sanoisin, että se katalogi on niin kuin hieno julkaisu siinä, että se ottaa nämä niin kuin nykyiset live-versiot näistä kappaleista, niin päivittää soundia. Tavallaan niin kuin en mä silleen ehkä yleensä niin kauheasti puoltaisi semmoista, mutta että tehdään tavallaan kaikki albumit uudestaan ja näin, mutta sitten kun se on enemmän semmoinen kokonaisteos, niin se ei myöskään tunnu semmoiselta niin kuin korvaajalta tai semmoiselta, että tällä yritetään nyt vaan rahastaa. Toki sillä varmasti yritetään myös rahastaa ja rahastetaan varmaan onnistuneesti, mutta siis onhan se niin kuin hieno semmoinen rendition vanhoista biiseistä ja justiin mun mielestä niin kuin nostaa myös albumeiden semmoisia parhaimpia puolia ja korostaa sitä parasta puolta albumeista. Täällä kanssa tämmönen tupla setti. Mr. Scruff. No siis Ninja-tuna on se mistä mä oon aloittanut. Ja täältä Music Takes Me Up. En muista miksi tää on tullut. Ja siis kävisi tosi paljon järkeen, että se on sitä Kalimba-reittiä, koska oliko se sitten Vistassa, vai onko se vasta Seiskassa, mutta se oli kuitenkin näitä jotain Windowsin, niin kuin, mitä oli valmiina jo, tuli Vinukan mukana muutama tämmönen niin kuin testikappale tai tolleen, että mitä oli vaan. Tuli Vinukan mukana, mutta ei Kalimba ei ollut se, mitä kautta löytyi, mutta siis jostain sitä semmoista hyvää YouTube-aikaa, että tuli selautua ja sitten joku on vaan sieltä sitten suositellut tuommoista ja tämmöistä. Se on semmoista niinku omaa eraansa kyllä musassa, että mä en oo itse sitä sellaista Napsteria ja Limevireä ja semmoista oikein päässyt itse pläräämään ja kokemaan, että on ollut silleen tietoinen näistä asioista, mutta meillä esimerkiksi internet ei ollut ihan perusarkipäivää vielä siinä mun ala-asteen loppupuolella, yläasteen ihan alussa. Mutta sitten kun se alkoi se netti olemaan enemmän juttu ihan himassa, niin
tietysti YouTube oli sitä mitä kautta musaa löytyy. Ja sitten oli tämmöisiä niinku Groove Shark oli sellainen nettisivu, mistä niinku pystyi striimaan. Se oli aikaa vielä niinku ennen Spotifyta. Se oli siinä niinku Napster Limevire-hommien ja Spotifyn välissä. Siinä on semmonen vähän semmoista niinku kokeilevaa striimausplatformia ja muuta. No, siis ei mulla oikeastaan ole näistä kyllä mitään hirveän paljon heittää. Mulla ei CD:llä ole ikinä muita ollut. Mulla on ollut myös Trouser Jazz sitten vinyylinä, mutta mä oon antanut sen ystävälleni eteenpäin. Ja parhaillaan mulla on Ninja Tunan kaikki vinyyli-sinkkujulkaisut tuolla olemassa. Mutta mä oon niistä niinku yrittämässä päästä eroon ja tiedän kyllä niinku mihin ne on menossa, mutta joo. Semmonen kanssa ehkä niinku en voi sanoa, että musa mitä nykyään kuuntelen on kauhean paljon niinku tämmöisten scraffi-soundien muovaamaa, mutta on ollut tärkeä semmonen artisti siinä kohtaa, kun on löytänyt uusia tapoja tai niinku uutta musaa ja niinku on lähestynyt tavallaan uusilla tavoilla musan kuuntelua ja musan etsimistä ja kaikkea. Niin, siis joo, tärkeä juttu, vaikka ei nyt ehkä enää näinä päivinä ole semmonen ripiitellä soiva hitti. Vaikkakin Scraffi olisi ollut tuossa, oliko Äänivallissa pari vuotta sitten, ehkä toissa talvena, toissa syksynä tai sitä edellisenä. Kuitenkin tässä niin kuin 20-luvun puolella, niin kyllä tavallaan oli iso niin kuin innostus myös, että olisi lähtenyt ihan sinne asti kuuntelemaan, mutta ehkä ei kuitenkaan sitten tolleen käytännön syistä asia ei ihan nyt niin kuin lähtenyt. Taas pieni kamera, tekninen sekkaus. Mulla on täällä aika tämmönen alkeellinen setuppi kaikkeen ja se varmasti reflektoituu täällä äänen ja kuvan laadussa, mutta piti jotenkin oli tarkoitus setuppaa tommonen peili jotenkin, että mun ei tarvitsisi koko ajan käydä hyppäämässä. Itse asiassa minähän pystyn myös editoimaan tämän pois, jos mä haluan, mutta okei, hyvä dead area. No, mutta pieni hengähdystauko kaikille. Hengästystauko. Elämä on hengästystauko. My Bloody Valentine, Loveless. No siis, ei missään nimessä albumi, mistä tarvii ihan hirveästi niinku selittää itsestään. Siis hankittu musiikin korkean laadun takia. Todella hyvä levy. Todella niin kuin, omaa kuuntelua kestänyt ja edelleen bändi on niin kuin, kuuntelussa ja albumi on kuuntelussa. Tääkin on mun yhden ystäväni kautta löytynyt juttu. Mut siis joo, ei mulla ei paljon siihen laitettavaa. Blown a Wish on ehkä yksi parhaita niin kuin, soundeja, mitä on olemassa. Mut joo, eipä siinä. Prodigy, Fat of the Land. Semmoses musan taas palataan siihen scraffi-meininkiin tavallaan, mut vielä muutamaa astetta ennen, että tossa kun mietittiin Dimmu Borgiria, että se oli semmonen niinku yläasteen kova banger itelle. Ja samaan aikaan siis mulla oli enemmän semmonen symfoninen metalli ja power metallit, tämmöset niinku Sonata Arcticat, Nightwishit, Bodomit, siis tää niinku Suomi Heavyn 3 kopla, suht varmaan niinku tyypillistä yläasteen heavy jätkä diskoa oon pyörittänyt himassani, mut siinä niinku jossain yläasteen loppupuolella, en mä tiedä, rupesi ehkä kiinnostaa enemmän semmoset, jos nyt en ehkä olisi silloin osannut muotoilla sitä asiaa, mutta elektroniset soundit, ylipäätään niinku semmonen homman miksaaminen. Niin tääkin taas sitten sieltä ystävän kautta, eri ystävä toki kuin My Bloody Valentine, mutta ystävän kautta
on jos eikö tässä Smack My Bitch Up ollut semmoinen kanssa YouTubesta ja muuten internetistä edittävä musa-video. No siis se on tietysti niin kuin aika ikoninen juttu, makea juttu, mutta siis kuitenkin siinäkin shokeeraavan härskin musiikkivideon lisäksi itse kappale oli todella, niin kuin, teki suuren vaikutuksen ja tämä tuli hankittua jossain siinä varmaan niin kuin 9-luokan lopulla ennen justiin yläasteen loppuun. Niin tää oli kyllä monta, mutta siis tää oli pari 3 vuotta varmaan ainakin sellainen tosi vakkari juttu, mitä tuli kuunneltua. Ja siis Prodigy muutenkin, täälläkin on enää vaan nyt tää yksi mun hyllyssä, mutta keräsin silloin kanssa niin kun kaikki albumit niin kun Experienceista silloin sitten ilmestyneeseen Invaders Must Die. Siitäkin on semmonen ihan niin kuin boksisetti, missä on 7-tuumaisia ja siinä tuli jotain graffiti-stensileitä ja ihan niin kuin halusin siitä niin kuin hienon paketin, koska kova juttu. Ja ihan kyllä edelleen yksi lemppari livekeikkoja, missä on ikinä ollut, oli Prodigy, olisiko ne ollut siis jäähallilla Helsingissä 2009 lopussa tai 10 alussa. 9 lopussa mä muistelisin, marraskuuta joku. No anyway, mutta siis loistava keikka, loistavia muistoja sieltä ja siis todella kyllä siis tosi semmonen itseä kyllä muovannut bändi ja muovannut albumi. Että tässäkin nyt niinku parhaillaan nyt soi tämmöstä niinku Chicago Housea mun vasemmassa korvassa. Ei voi sanoa, että siitä niinku Prodigysta on suora hyppy siihen, mutta Prodigy on ehdottomasti se niinku mikä on ravistellut teini minua niinku laajentamaan musiikkitajuntaa. Mut sitten mennäänkin takaisin tänne metalliosastolle. Mutta ei sitä niin kuin tavanomaisinta. Täällä on Quest for Blood with Yukihiro Isso. Tää on aika tämmöstä niinku sahaavaa kitaraa ja niinku tosi rankkaa soundia, mutta sitten Yukihiro Isso soittaa jonkunnäköistä huilua. Se ei ole kyllä niinku shakuhachi, mutta kuitenkin jotain tämmöstä itämaiseen tapaan soittaa. Tää on siitä ihan mielenkiintoinen hankinta, että mullekin on joskus nuoruudessa tullut Inferno-lehti, ja Inferno-lehti on silloin antanut tälle arvioon, olisiko ollut niinku 4,5 kirvestä vai jopa 5 kirvestä. Ja niinku aina on varmaan ollut semmoinen tietyn näköinen kiinnostus tällainen niin itään kulttuurissa, popkulttuurissa siis nyt isoimmin enimmäkseen. Mutta joo, tää on hyvä. En ole kuunnellut pitkään aikaa, mutta silloin kun tämän hankin ja tämän kuuntelin, niin mä kuuntelin tämän siis monta kertaa putkeen. Tää oli niin jotenkin vangitseva ja kiehtova. Ja joo, täällä myös Reverend Pisaren etumies Albert Witchfinder antaa kovaa suositusta. Electro Recordsin kautta myös siis on tämä julkaistu. Mut joo, tommonen harvinainen herkku. Sitten kanssa, tätäkin on vähän turha enää ehkä säästellä tästä, mä en tiedä minkä takia. Oho, täällä on asiat kyllä ihan päin prinkkalaa. Mutta siis tästä yksi levy ei toimi enää ollenkaan ja sitten muutenkin tää koko paketti on kyllä ihan muusina. Mutta tää on kans semmosia, tosiaan siis Ramonesin The Chrysalis Years kokoelmaboksi. Eli täällä on vähän sit sitä loppupään
albumeita ja sitten olisiko vuodelta 90 toi kolmoslevyn niin kuin live. Täällä on niin kuin live-keikka on toi kolmoslevy. 3 levyn boksi siis. Mutta siis, no, tärkeä kanssa semmonen. Tony Hawk's Underground 2 oli se, mistä oma varmaankin kuulu tyyliin Blitzkrieg Bopin aikaisemmin elämässäni. Mutta siinä oli taas sitten Rock'n'Roll High School, joka oli mun mielestä, siis Tony Hawk's Underground 2 oli Rock'n'Roll High School oli siinä soundtrackilla, mikä oli musta ihan hemmetin kova. Ja se oli täällä Disc 3. Ja tää oli kans jollekin niinku ihan älyttömän halvalla hintaa. Mä oon varmaan maksanut jonkun kympin tosta setistä silloin skidinä. Ja sitten se oli tietysti tosiaan niinku live-versio, joka oli jonkun sortin pettymys, mutta sitten tässä oli myös, että niin tässä ei toki ole niitä ihan klassisimpia alkupään niinku Self-Titled ja Leave Home, End of the Century, että niinku albumeina täällä ei ole niitä semmosia aivan kovimpia helmiä, mutta siis silti on täällä hyviä, siis näistä viimeisemmistäkin levyistä, niin kyllä niillä on hyviä biisejä. Niin kuin, vaikka Anxiety on mun mielestä ihan tiukka biisi. Ja no Poison Heart on semmonen, ei enää kyllä toki ole sitä niin kuin 1, 2, 3, 4, sitä meininkiä niin kovaa, mutta hyvä kappale ja myös Spider-Man, come on. Ja sitten tällä Disc 3 sitten toki on justiin live-vetoina paljon niin kuin sitä myös 70-luvun ja 80-luvun alun biisiä. Mut joo, eikä siinä Ramoneskin on tärkeä yhtye. Sitten mennään tänne toiseen tosi tärkeään yhtyeeseen, eli Rasmus. Täällä vielä ollaan Rasmuksessa ilman The-artikkelia. Hell of a Tester. Tääkin on oikeastaan täällä niinku vain, no sanotaan 96% nostalgiasyistä, mutta kyllä se loput 4% myös on sitä mieltä, että täällä on hyviä kesäjameja, niin kuin Swimming with the Kids ja sanotaan, että Liquid on kyllä ihan sitä Rasmuksen sinkkuosaston kärkeä. Joo, tosiaan Rasmus oli varmaankin, tai siis Rasmus oli ehdottomasti se ensimmäinen bändi, mitä mä voin sanoa, että olen alkanut fanittamaan. Tästä siis nyt tullaan tänne, hypätään takaisin siihen Bomfunk MCs aikakauteen, eli niin kuin mä sain mun faijalta lahjaksi Instereon ja Intune kerralla. Ne oli joko 9-vuotis tai 10-vuotis syntymäpäivälahja ja en ole katsonut taakse sen päivän jälkeen, että niin kuin musasta tuli yhtäkkiä aika paljon tärkeämpää kuin mitä se oli ikinä ollutkaan. Rasmusta mä kanssa keräsin sinne, no siis Dead Lettersiin ja sitten mä en nyt muista mikä se on se siitä seuraava, joku Hide from the Sun, kun se on, missä on semmonen perhoskansi. Se oli jo sitten siinä kohtaa, että mä en oikein enää niin kuin Rasmus ei lähtenyt, mutta sinne Dead Lettersiin tosta, no siis se on hassua, se tuntuu niin pitkältä pätkältä, mutta sehän on toki hyvin lyhyt pätkä mun koko elämästä, mutta se intensiteetti, miten paljon mä kuuntelin ja halusin kerää ja fanittaa Rasmusta, niin se tuntuu niinku vieläkin, vaikka itse bändi on nyt niinku ihan, siellä on ihan niinku hyviä poppibiisejä, mutta ei Rasmus nyt oikein, en voi sanoa, että kolahtaa enää näinä päivinä. Mutta joo, kuitenkin niinku tärkeitä semmoisista nostalgisista ja ihan niinku ihmiskasvullisista syistä, että toi popmusiikki mun elämään todella voimakkaasti.
Mm. Sitten täällä kans siekkareitakin mulla on jonkun verran tuolla CD:llä jossain kasseissa ja kaapeissa, mutta olen jättänyt, voi olla nyt niinku kontroversiaali heitto tavallaan, mutta Softwood Music, ehkä mun lempparisielunveljet. Ei todellakaan ole se niin kuin, poppihitti-levy millään tavalla. Siis todella niin kuin mustalammas tavallaan heidän katalogissaan, mutta siis vaan niin kuin outo soundeiltaan ja niin jotenkin pimeä juttu. Siis niin uniikki. En ole ikinä kyllä kuullut mitään tämmöstä. Vaikka täällä on niinku toki semmosia niinku vahvoja influensseja, niinku vaikka jos semmoinen niinku flamenco-kitara ja muuta, että ei tääkään siis ihan mistään tyhjöstä ole tullut tää levy olemaan, mutta kaikki nämä elementit, mitä tässä on ja niinku miltä tää koko levy näyttää ja kaikki tässä on niin, tää on niin hemmetin villi juttu. Et tietysti sieltä siekkareilta on sitä enemmän sit sellaista, ne sieltä niinku punkista enää mene, mutta tietysti sitä sellaista jotenkin roisimpaa, että toi on nyt niinku tavallaan niin pehmeitä juttuja ja niin semmoista ihme sienihuuruilua, mutta oikeastaan varmaan sen takia mä siitä niin kovasti pidänkin, koska se on hyvää meininkiä semmoinen huuruilu. Sitten sanoisin, että tämmönen niinku aika turvallinen varma hankinta kaikkien levyhyllyyn. Patti Smithin Land, eli täälläkin nyt kokoelmaa. Täällä Disc 1 on, no kokoelma siis, ainakin niinku albumi, mä en voi sanoa, että mä oon niinku Patti Smithin diskografian kanssa mitenkään tehnyt syvempää tuttavuutta, mutta isompia niin kuin tällaisia, täällä on hittejä ja vähemmän hittejä, mutta kuitenkin tunnettuja. Dancing Barefoot Gloria on varmaan ne. Ja Frederick, Because the Night tietysti, isoja biisejä. Ja sitten Disc 2 on demoja ja sitten mikähän, onko Piss Factory joku B-side vai mikä, mutta siis no B-sideja ja demoja, jotain livejä. Esimerkiksi Redondo Beatsin demo. Sekin toki on niinku yhtiä albumilla, mutta siis demo ei ole, mutta siis että just tämmösiä niinku pohdintoja. Bonuslevykamaa siis, mutta todella hyvä kokoelma. Ja sitten mennään takas tonne yläasteaikoihin, eli Sonata Arctica, The End of This Chapter. Heiltäkin keräsin kaiken sinne Uniaan asti albumeissa ja sinkkuja ja kokoelmia. Ja tässä niistä oikeastaan se suurin aarre, vaikka se on ikävästi pikkasen ottanut jo kauan sitten damagea, et ei ole enää kyllä, eikä ikinä ollutkaan kyllä ihan mintissään. Tai oli varmaan silloin joskus, kun on sen ostanut, mutta silloin ehkä niin kuin keräilyynkään. No, en mä ikinä ollut mikään semmoinen mint-kunnossa pitäjä, että niin kuin, oma hupi ei ole koskaan ollut ostaa esimerkiksi levyjä ja sitten olla esimerkiksi avaamatta niitä. Että se on mun mielestä se niin kuin suuri ilo aina, että pääsee räpeiltään ja katsoo, että mitä täällä on. Mutta siis, ja siis kuunteleen ylipäätään, siis silloin tää oli myös ihan kuuntelua varten. En tiedä, onko täällä oikeastaan mitään kappaleita, mitä mulla ei olisi ollut jo silloin. Nämä on kyllä kaikki aika lailla niin kuin ihan albumikamaa, paitsi Draw Meista täällä on niin kuin instrumentaaliversio bonusbiisinä. Mutta muuten kaikki basically on sitä tuttua, mitä on nyt sitten ollut jo omassa hyllyssä. Mutta se mikä tässä on hienointa oli tämmönen bonus DVD, missä on 5 kappaleen akustinen livekeikka Tokiosta ja sitten täällä on myös Wolfenravenin ja Brokenin musavideot. En voi sanoa, että niillä on ihan kauhean suurta arvoa ehkä, mutta no oli niillä silloin. Oli ne hienot omistaa silleen fyysisessä mediassa joskus siinä
4-15-vuotiaana, no 15-vuotiaana ehkä, riparin jälkeen muistan, että kun tulin riparilta, niin tää oli tullut postissa. Mut, joo, se oli tommonen niinku ensimmäinen collector's item, ja joo, no ei siinä mitään siis. Näin. Sitten täällä mennään tämmöiseen levyyn kuin Suruaika ja Pelkäämme vain toisiamme. Mä oon tämänkin ostanut varmaan joskus toissa vuosikymmenen lopulla. Mutta mä niinku vaan hankin tän, koska Suruaika oli tuttu mulle niinku asiana, mutta mä en kyllä niinku kuunnellut tätä. Mulla meni varmaan niinku yli 10 vuotta, että mä ekaa kertaa soitin tätä itse. Ja sitten kun mä kuuntelin, niin mä tykästyin tähän todella voimakkaasti. Aloitusraita aikaa ja parantanut haavoja, niin on kyllä niinku mahtava. Tahdon kadota. Jep. Sulkemisaika. Stigmat. Siis hieno levy, eikä en tiedä silleen en mitenkään tämmöistä suomikootista nyt ole erityisen perillä, ja se mitä on, niin ne on sitten ehkä semmosia Peilitalossa ja tämmösiä Bella Boris. Ei nyt välttämättä isoimpia, mutta ehkä niitä semmosia myös kulttinimiä. Et jotenkin tommonen, voiko sanoa midrange suomikootti, ei ole mulle niin kauhean tuttua. Mä en toisaalta kyllä osaa sanoa silleen missään arvossa Suruaikaa pidetään tai on pidetty. Mutta jotenkin semmoinen, mikä nyt ei hirveästi tuu missään ikinä vastaan, että semmoinen bändi, joka oli olemassa. Mut joo, hyvä levy. Sitten lisää synkistelyä Sunnon, eli Sun ja Boris, heidän yhteisteoksensa Alter. Joo, tää on tullut hankittua semmosessa niinku jotenkin elämän käännekohdassa, kun on päättynyt semmoinen niin ensimmäinen pidempi parisuhde ja sitten ehkä tullut silleen, on ollut halu taas niin kuin laajentaa tietoisuuttaan asioista ja kuulla uutta ja kokea ja tehdä uutta. Semmoisessa jotenkin niin kuin vimmassa tuli hankittua paljon itselle uutta musiikkia. Tää on niistä ihan ensimmäisessä vimmassa. Mä itse asiassa tiedän minkä takia se ei ole mulla täällä, mutta samaan aikaan mun mielestä se on sama ostos ollut Tampereen Swampista tämä ja Fugazin Repeater. Molemmat värittää todella paljon semmoista niin kuin yhtä vuoden puolikasta suurin piirtein yhtä vuotta elämästä. Ainakin semmoista niinku yhtä syksyä, yhtä kesää. Siinä on täältä justiin toi The Sinking Bell esimerkiksi on semmoinen, mikä kyllä tuo semmoiset muistot pintaa. Ja sitten jatketaan täällä niinku, mennään pois kollaboraatioista, mutta ollaan täällä Sun, Monoliths and Dimensions tullut hankittua jotakuinkin samaan aikaan. Pörisee. Tosi hyvä. Mut ei mulla oikein siitä silleen, aika harvoin on kuuntelussa myöskään niinku sunnot, koska no se ottaa semmoisen moodin. Edelleen kyllä bändi, jonka haluaisin livenä päästä vielä näkemään, on missannut jo ainakin pari kertaa tämän mahdollisuuden ja en tohti sen tapahtua ensi kerralla. Ja sitten itse asiassa toinen bändi, minkä livenä näkemisen olen mokannut, Swans. Filttiä olen kuunnellut hyvinkin paljon. Olen nämäkin joskus samaan aikaan hankkinut yli X:stä tilannut joskus tossa 2017 ehkä, koska tää nyt, no en mä usko, oliko To Be Kindkaan enää ihan niinku uusinta uutta, mutta kuitenkin nyt suht tuore. Mutta se on mun myönnettävä, että mä en ole vieläkään kuunnellut tätä kokonaan. Joskus silloin tälle oli kova hype ja kuuntelin kappaleen Oxygen
joka on helvetin kova, mutta sitten se aina tuntui semmoiselta, ehkä otin silloin kanssa musiikin kuuntelun jotenkin eri lailla vakavasti ja vähän silleen niin kuin omaksi haitakseni, niin sitten tämmöinen niin kuin tupla-albumi, niin kuin oikeasti 2 tuntia tai jotain tai kestää, niin se vaikutti siltä, että se olisi kauhean niin työläs homma. Mutta joo, mulla on kerran elämässäni ollut lippu Swansin keikalle Tampereen klubille, mutta impulsiivisena nuorena sitten muistin tämän asian silleen hyvissä ajoin, mutta kuitenkin vasta samana päivänä, että aina se Swansin keikka on ja tosiaan lippu on jo hankittu ja se oli kyllä aika kallis lippu. Mutta sitten olin sitä mieltä, että hei, mä oonkin mun friendien kanssa, että en mä meekään. Ja kieltämättä nyt niin kuin, ihmettelen käytöstäni, mutta juu. Aika valmistaa lisää punaista lientä. Joo. Mitähän siellä, mä veikkaisin, mä en nyt just tästä näe, mutta olisikohan aikaa mennyt semmonen tunteroinen ehkä. Tässä nyt ei mulla ole mitään deadlinea, mä vaan hypätän oikeastaan itteeni varten, että jos tätä kukaan kuuntelee, niin hän saa itse valita, onko hän päässyt tänne asti vai ei. Tai oikeastaan hän ei enää voi sitä valita, mutta on ollut mahdollisuus keskeyttää tämä asia jo aikaa sitten. No joo, anyway. Sitten taas ihan eri päätyyn täällä Trojanin julkaisema tämmönen, no siis niin, DJ Box Set. Taas tämmönen reggae-kulttuuri on pikkasen päässyt unohtumaan. Niin en oikein pysty tässä heittämään hyvin tästä niinku DJ-termistä tässä. Muistan sen vaan, että tällä oli kuitenkin jonkun verran eri merkitys kuin mitä semmoisessa tavallisessa DJ-kontekstissa. Eli ei puhuta nyt ehkä ihan samantyyppisestä semmosesta. Tai siis kun täällä on kuitenkin biisit ja kaikki mitä täällä on, niin nämä ei ole toki mikään siis niinku, tässä on 3 levyä, nämä ei ole mitään like DJ-settejä. Täällä DJllä on joku tosi oma merkityksensä asiassa. Siis, mutta tosi hyvä. Mua kiinnosti silloinkin jo enemmänkin hankkia näitä bokseja, koska tää oli kyllä tosi kiinnostava ja hyvä niin kuin sisällöllisesti. Täällä on tämmöisiä niin kuin isompia nimiä, esimerkiksi kuin U-Roy, Big Youthkin on jonkun verran. Oikeastaan muuten sitten täällä on aika vähän semmosia, ketä tuntisin minkään muun kautta kuin täältä boksilta. Mutta tää on siitä just ollut mielenkiintoista, että täällähän on tämmösiä niinku vaikka The Tide is High, jonka mä oon toki kuullut ennen tätä. Jos nyt siis mennään siihen, koska tää on hankittu, niin kanssa varmaan 00-luvun puolivälin jälkeen. Tampereella oli semmonen joku reggae ja hip-hoppi, tämmönen niin kuin sanotaanko mustan musiikin levykauppa. Siis siellä oli niinku reggaetä isosti ja hip-hoppia ja soulia. Mut mä yritin itse asiassa tätä etsiä jossain kohtaa, että mikä se oli sen mestan nimi. Sekin oli Tuomiokirkon kadulla, mun muistaakseni ainakin. Että siitä Swampiltaa, olisiko se ollut Saludin ohitte tai just ennen. Mutta siinä hyvin hollilla. Tai sitten se oli siitä katu niinku Koskea kohti. Eli onko se sitten Aleksanterin katuko siinä on seuraavana vai mikä siinä on sitten seuraavana. Mutta täällä on tämmöisiä just isoja biisejä, niin kuin The Tide is High ja mikä se on se, mistä, onko se Jujun biisi, Oodi? Vai onko sekin The Tide is Highsta otettu se sample? No anyway, mut tosiaan, niin kuin Blondien versio sitten on ainakin kuullut ennen tätä. Ja sitten täällä on jotain, mitä on Massive Attackin. There's a Man Who Lives Next Door. Mutta no joo, se on täällä jossain. Man Next Door tai jotain semmoista.
Mutta se on ollut hassua vaan kuunnella sit jälkikäteen jotain tämmöisiä kuin vaikka Massive Attackia ja semmoista ja tajuta, että aivan näissä niinku, niilläkin jutuilla on juuria jossain tämmöisissäkin asioissa. Siis hyvä boksetti. Nyt tuli ihan tämmöistä niinku tyhjän puhumista, mutta ei se haittaa. Ruvetaan olemaan täällä aakkosten loppupäässä. Täällä onkin sitten taas Joni Vaska. Ultra Bra. Joo. Siinä on niinku kaikki albumit ja sitten sinä päivänä kun synnyin tupla kokoelmalevy. Erittäin hyvä kanssa just niinku sillä, että täälläkin on näitä tämmöisiä B-sideja ja juttuja, mitä ei tosiaan ole. Ja täällä on tuo ensimmäinen eppi. Onkohan se eppi nimenomaan houkutusten kiihottava maku, joka on myös täällä siis epin 3. kappale. Mutta siis joo, no Ultra Bra on semmonen, siinä on osa on sitä niin kuin Ysärin lapsuuden nostalgiaa, että sitä tuli kuultua aika paljon, mulla on siihen niin kuin paljon semmosia, niin kuin yhdistän sen isosti mun lapsuuden tosi merkittäviin hetkiin. Niin, merkittäviin hetkiin ja sitten myöhemmin olen palannut siihen, mulla oli itse asiassa sinä päivänä kun synnyin, niin ollut joskus poltettuna mun mutsilta, kun mä olin jollain 4-luokalla tai jotain. Ja tuli kuunneltua sitä tosi paljon. Ja sitten se on vain jäänyt kaiken muun taustalta, mutta sitten joskus siinä just 09, 10 siinä vaiheessa se vaan tuli jostain mieleen just siinä kohtaa kanssa, kun on kuunnellut paljon musaa YouTubesta ja siis on vaan sitten tajunnut, että kuinka niin kuin hyvä saavutettavuus on kaiken näköiseen just vaikka semmoiseen suomalaiseen musiikkiin, mitä on tullut kuultua lapsena ja kuunneltua lapsena. Ja sitä kautta sitten tyyliin nainen, joka elää vapaa-herran elämää. Toki just sinä lähdit pois, mutta siis sieltä niinku paljastui niin paljon sellaisia ihan niinku isoja radiohittejäkin, mitä mä en ole muistanut enää, vaikka et olisin lapsena kuullut pahemminkaan. Ja sitten tuli pikkuhiljaa keräytyä ja mä kyllä niinku just, mä pidän niitä kovasti sen takia, että ne ois mulla aina olemassa. Mä haluan, että mulla olisi aina mahis, niin paljon kuin mulla on mahis ainakaan kuunnella CD-levyjä, niin että oli mikä tahansa niinku nettipoikki tai mikä vaan tilanne, niin jotenkin, että mulla olisi niinku fyysiset kopiot Ultra Bran levyistä ihan niinku vaan, mä haluan, että mulla on Ultra Bra aina käsillä. Et en mä sitä niinku mitenkään, en mä ole mikään niinku Uber-fani, enkä mä sitä kuuntele tosiaan siis mitenkään kuukausittainkaan tai muuten, mutta silloin vaan niin semmoinen erityinen paikka jotenkin mun sydämessäni, että Ultra Brat on oltava. Oikeastaan mikä yhdistää siis kaikkia tätä, mitä mä oon tonne levyhyllyyn säästänyt, on kaikilla ei ehkä ihan niin paljon, just vaikka täällä niin kun jotain näitä Rasmuksia miettii, niin toki mä en niitä ehkä siellä pidä sen takia, että mä ikinä niitä kuuntelisin, mutta se on vähän semmonen niin kuin never forget, että ne on siellä vaan semmosena memorabiliana, mut suurin osa kyllä kuitenkin niin kuin näistä, mitä mulla on täällä, niin on joko sellaista, niin kuin mitä mä aion vielä kuunnella, niin kuin vaikka Swansin To Be Kind, mä aion vielä joskus soittaa sen itselleni. Tai sitten semmoista, mitä mä tiedän, että mä tuun aina kuuntelemaan, että Street Cleaneri on siellä aina ja noita niin kuin parempia juneja, My Bloody Valentine, Kraftwerk. Ja levyhyllyn viimeinen artisti, Underworld, ehdottomasti se niinku, sanoisinko, että niinku mun olisiko tää niinku tärkein bändi mun elämässä. Niin iso niin kuin vaikuttaja siihen, mitä on tullut kuunneltua sitten näin niin kuin aikuisena ja semmoisesta jostain tietystä. No siis niin kuin nämä on niin
niin silleen jotenkin vetänyt mun aivot ympäri siinä jossain kanssa 2009-2010. Varmaan tavanomainenkin tarina siinä, että just joskus tuli katsottua Trainspotting siinä 0809 ja sitten sitä kautta kuultua 2 Underworld-kappaletta. Niistä toki just se isoin Born Slippy.nuxx. Niin se teki. Nyt mä otan nää tästä päästä pois. Mutta siis joo, Born Slippy teki suuren vaikutuksen. Se oli jotain ihan erilaista, mitä mä olin koskaan kuullut. Mä olin jonkun verran just tyyppaillut erilaista elektronista musaa ja niin kuin elektronisen musiikin viereistä musiikkia, niin kuin vaikka tommosia enemmän industrial rocki, metallijuttuja, Rammsteinit, Nine Inch Nails, Marilyn Manson juttuja, mitkä yhdistelee sitä elektronista soundia ja sitten jotain tämmösiä niin kuin todella satunnaisia, siis jotain niin kuin hallusinogeneja ja ihan tällaisia kummallisia vaan juttuja ja Prodigia tietysti ja siis kaikki nyt tommonen mitä oli, mutta mä en, tavallaan on niin kuin mulla semmonen aika missä mä olin kuunnellut vaan tai kuullut vaan niin kuin elektronista musiikkia ja sitten niin kuin jossain kohtaa Underworld tuli elämään ja oli semmonen, että nyt mä oon niin kuin kuullut ihan jotenkin niin kuin hyvin tehtyä elektronista musiikkia, eikä siis ei se nyt oikeasti niinkään ole, mutta tavallaan Underworldin etenkin siis tää on varmaan se mun tärkein levy kaikista on Second Toughest in the Infants. En mä tiedä, mä en oikein varmaan niinku pysty ilmaiseen tarpeeksi hyvin, että niinku miten niinku miten suuri vaikutus tuolla on ollut mun koko elämääni niinku tuolla levyllä. Et vaan niinku joo, se on avannut minua ja auttanut mua löytämään paljon uutta musiikkia ja niin kun on antanut ymmärtää, että itse asiassa on mahdollista, että maailmassa on vielä lisää jotain niin kuin täysin, että on paljon semmoista löytämätöntä hienoutta vielä mulle. Ja niin on ollut. On tosiaan tullut paljon loistavaa musiikkia, mutta siis se oli semmoinen niin kuin mahtava jotenkin ympyrän sulkeutuminen nyt viime kesänä, kun Underworld oli flowssa. Mulla on ollut pikkasen epäselvää, että onko toi nyt, niin kuin, onko Underworld ollut Suomessa esiintymässä aikaisemmin, mutta ilmeisesti joo. Mutta ei siihen aikaan, kun mä nyt olisin ollut sitä arvostamassa. Mutta se, että näki Underworldin livenä, niin en tiedä, se tuntuu melkein, että se on niinku vetänyt semmoisen luvun kirjasta kiinni, että jotenkin joo, se on niin mega tärkeä juttu. Mega white thing. Mega white thing. Okei. Joo, tässä oli tätä niinku levyhylly-osastoa. Mulla on tuo jossain mun kellarissa tosiaan ehkä joku 150 levyä lisää, mutta mulla on vähän semmoinen fiilis, että tässä oli jo enemmän kuin tarpeeksi asiaa mistään tämmöisestä levyhommista. Ehkä jos tää nyt tulee edes upattua ja jos mua huvittaa myöhemmin, niin ehkä mä käyn mun tällä hetkellä hyvin pienen vinyylikokoelman vielä jossain kohtaa vaikka läpi tälleen lyrpötelleen. Tässä nyt oli ihan silleen jotenkin hauskaa höpötellä ja miettiä ja silleen, mut joo, ei mitään.